Moi. Viimeistään viime viikkojen aikana on kaikille käynyt selväksi, että tämä koronavirus on poikkeuksellisen sitkeä, muuntautumiskykyinen ja arvaamaton virus. Sellaiset toimet pandemian hallitsemiseksi, jotka vielä esimerkiksi 2 kuukautta sitten oli järkeviä, perusteltavia, niin tänä päivänä eivät välttämättä enää ole perusteltuja ja tehokkaita. Kun näin on, niin mulla on ehkä enemmän kuin joillakin muilla ymmärrystä sitä kohtaan, että Marinin hallitus ei ole voinut hallita tätä epidemiaa johdonmukaisesti ja suunnitelmallisesti. On tämä sama ongelma kyllä kaikissa maissa, kaikkialla maailmassa. Mutta sellaista sekoilua koronapäätöksenteossa ja siitä tiedottamisessa, mitä me nähtiin viikko sitten perjantaina, sellaista ei tarvitse ymmärtää eikä tarvitse hyväksyä. Ministerit julkisesti riiteli, heidän viesti oli ristiriitainen, sekava ja kaikin tavoin syntyi kuva epäluotettavasta ja ristiriitaisesta hallituksesta ja viestinnästä. Ei ihme, että monet kansalaiset olivat hyvin tyytymättömiä, osa ihmisistä ainakin minun saaman palautteen perusteella suorastaan raivoissaan. Esimerkiksi, mikä tarve ministereillä, Andersson, Kari, Saarikko, mikä tarve heillä on mennessään sinne Säätytalon neuvotteluun pysähtyä rappusille kertomaan, mitä mieltä he ovat erilaisista ehdotuksista. Totta kai toimittajat kärtää näitä lausuntoja. Se on toimittajien velvollisuus ja duuni. Mutta ei näillä ministereillä ollut mitään tarvetta siinä kertoa, että mistä ne on samaa tai eri mieltä kuin Kiuru tai joku muu. Ei ollut mitään muuta tarvetta kuin tämmöinen poliittinen tarve. Ja sitäkö tässä nyt tarvitaan tällaista puoluepoliittista profiilin nostamista? Ei todellakaan. Neuvotteluun mennään. Ja sieltä sitten tullaan yhdessä ulos ja siellä kerrotaan, mitä on päätetty, mitä suositellaan. Ja tämä, joka selkeästi kerrotaan ja viestitään, se myös perustellaan hyvin. Näin tulisi toimia. Ja tästä me päästään johtajuuteen. En voi ymmärtää, että pääministeri Marin on laittanut ministeri Kiurun tämän ryhmän vetäjäksi ja itsensä rivin jäseneksi. Sivuminen sanoi muuten, kun on puhuttu hänen ajankäytöstään. Niin rivijäseneltä menee niissä kokouksissa ihan yhtä pitkä aika kuin puheenjohtajalta. En voi ymmärtää tätä. Suomen tämän hetken ja Suomen hallituksen tämän hetken pahin ongelma on tämä koronaepidemia. Se on pahin ongelma. Niin on kai se nyt aivan selvää, että tämmöisessä tilanteessa näiden toimien johtaminen kuuluu pääministerille. Sanonkin, Sanna, tule takaisin. Ja tiedättekö te mitä? Mä uskon, että Sanna tulee takaisin. Mä uskon, että pääministeri Marin, joka on selkeä ja hyvä viestiä, tulee ottamaan tämän koronajohtamisen hallituksessa omiin näppeihinsä. Kutsuttakoon niitä sitten vaikka hallituksen neuvotteluiksi ja ajetaan vähän niin kuin alas tätä koronatyöryhmää. Näin uskon käyvän. Koronasta vielä 2 asiaa. Ensinnäkin hallitus on sanonut, että sen linjana on se, että viimeiseksi rajoitetaan lasten arkipäivää. No miksi sitten päätettiin suositella lasten harrastusten panemista säppiin? Onneksi tänään viimeistään avit, siis Uudenmaan avi tänään ja aikaisemmin eräät muut, on päättänyt, että tätä hallituksen suositusta ei noudateta. Ja toinen juttu. Mikä ihme siinä on, että hallitus ei voi nyt jo sopia äkkiä työmarkkinajärjestöjen kanssa, että tartuntatautipäivärahan saamista helpotetaan? Onhan se nyt järjetöntä, että ihmiset kuormittaa meidän terveydenhuoltoa vain sillä motiivilla, että he saisivat tarvittavat diagnoosit, jotta he saavat tartuntatautipäivärahan. Aluevaalitentit pyörii ja mä olen nähnyt, kun 2 eri tentissä SDP:n puheenjohtaja Marin on Petteri Orpolle antanut ymmärtää, että kokoomus muka olisi säästämässä miljardeja sote-palveluista. Hei puheenjohtaja Marin. Kokoomus on säästämässä varjobudjetissaan sosiaalipalveluista 0 euroa. Kokoomus on säästämässä terveyspalveluista 0 euroa. Kokoomus on säästämässä pelastustoimesta 0 euroa. Päinvastoin, me ollaan varjobudjetissa esitetty 75 miljoonaa euroa vanhusten hoivaan lisää.
Me on esitetty 35 miljoonaa euroa terapiatakuuseen. Me on esitetty 10 miljoonaa euroa kuntoutustakuuseen. Me ei olla säästämässä palveluista. Päinvastoin, koulutukseen ollaan panostamassa 260 miljoonaa euroa ja vielä miljardi yliopistojen pääomitukseen. Me ollaan säästämässä tulon siirroista, kuten ansiosidonnaisesta työttömyysturvasta tai esimerkiksi asumistuesta, kuten olen monta kertaa sanonut. Me emme ole säästämässä, emme sosiaali- ja terveyspalveluista, emmekä muista palveluista. Tämä nyt kannattaisi jo vähitellen uskoa. Vielä viimeinen pointti näistä aluevaaliteemoista. Kokoomukselle ei ole mikään itseisarvo, että yksityinen sektori on mukana tuottamassa palveluita. Mutta me olemme lähteneet siitä, että jos ei julkinen sektori pysty hoitotakuajassa itse palveluita tuottamaan, niin silloin niillä pitäisi olla velvoite antaa asiakkaalle tämmöinen palveluseteli, jolloin he voisivat hankkia tämän vastaavan palvelun yksityiseltä. Edelleen olemme sitä mieltä, että jos samaa laatua saa vähemmällä rahalla tai samalla rahalla saa parempaa laatua hankkimalla se yksityiseltä tai kolmannelta sektorilta, niin sehän olisi järkevää. Eikö totta? Ja tämä on se, mistä me lähdemme. Lopuksi sanon, että osa meidän korjaussarjaa on myös se, että julkisen sektorin pitäisi pystyä paremmin laskemaan oman palvelutuotantonsa hinta eri osasiin, jolloin pystyisi myös aivan aidosti vertaamaan. Kuka sitä voisi vastustaa? Moi! Hei, saaks mä tulla mukaan leikkimään? Hei, anna mullekin lapio. Kiva, kiitos. Mitä mä voisin tehdä tässä tätä? Joo! Mä voin tehdä tätä näin. Tää on hyvä. Pannaan tonne ja niin, että se vesi pääsee täältä hyvin menemään. Joo, hyvä.